Toisinaan aika määritellään tunnelmina. Joskus on helppoa aikaa tai vaikeaa aikaa, synkkää aikaa, valoisaa aikaa. Aika usein ne seuraavat toisiaan. Seuraava esitys on pala tankotanssia ja suomimaisemaa kokonaisuutta, joka nähtiin keväällä palvelukeskuksissa osana Jyväskylän kaupungin kulttuurikimaraa. Ja tästä esityksestä vastaavat Saara Ervasti, Markus Jokinen ja Laura Koistinen. On Raamattu, niin mä lukenut, se joskus on mua tukenut, mut tullutkaan en siitä hurskaammaksi. Olen pettänyt, olen ryöstänyt, mut laulun kuulen yöstänyt, niin hiljaisen ja pienen halleluja, halleluja. Hallelujah.